Moi vaan kaikille. Moikka. Meiltä on jonkun verran pyydetty tätä Hopbyn esittelyä, niin nyt ajateltiin näyttää teille vähän, että miltä tämä meidän auto näyttää ulkoa ja sisältä. Lähdetään nyt vaikka ensin katsoa tuosta ulkopuolelta, että mitä sieltä löytyy. No niin, eli aloitetaan autoesittely tästä ulkopuolelta. Elikkä autohan on tehty Fiatin alustalle. Elikkä noin 7 metriä pituutta on autolla. Ja 2,3 litrainen Fiatin diiseli, 130 heppaa teholtaan. Et ainakin tässä meidän tarpeessa nyt on vielä toistaiseksi niin ihan hyvin liikuttanut tuon kokoista autoa. Eli mallinahan tämä auto on Optima Deluxe ja T65FL. Elikkä 6 metriä 99 senttiä nyt oli tuo tarkka pituus, mikä tässä autossa oli. Katolta löytyy markiisi. Sitä nyt ei ole vielä sen enempää testailtu. Nyt ollaan tässä talvella kumminkin oltu liikkeellä, niin ei ole tarvinnut tuota markiisia ulos vetää, mutta ehkä se tuossa kesällä ja keväällä niin tulee ihan tarpeeseen. Katsotaan vaikka seuraavaksi vähän tuota takatallia, miltä se näyttää. Elikkä tavaratilaa tuossa nyt on meidän tarpeisiin, niin on ihan riittävästi. Meillä aikaisempi oli tosiaan toi sprinteri, missä oli huomattavasti paljon pienempi toi takatalli ja sinnekin saatiin kaikki tavarat kyllä mahtumaan. Että on todettu, että tämä nyt ainakin tällä hetkellä meidän tarpeisiin ihan riittävä. Että haluttiin vähän ehkä lattiatilaa tuonne sisällä pikkusen lisää, mutta katsotaan sitä vähän tarkemmin sitten, kun ollaan tuossa sisäpuolella. Jees. Takaa löytyy sitten kahdelle pyörälle telineet. No meidän pyörät siihen nyt ei ihan vielä tällä hetkellä suoraan mene. Meillä on noin fatbikit, niin se vaatii pikkusen erilaista telinettä, mutta katsotaan, saadaan sitä vähän muokattua, niin saadaan noin pyörätkin tuossa jossain vaiheessa kyytiin. Toiselta puolelta löytyy sitten Kemsan luukku. Sitä nyt on varmaan turha näyttää. Se on varmaan jokaiselle ihan tuttu, mitä tavaraa sieltä tulee. ja täältä löytyy sitten kaasupullokotelo. Jotain ulos vedettävällä kelkalla. Kahdella kaasupullolla oleva malli. Ja kaasupullossahan meillä oli noin Bluetoothilla toimivat tuommoiset mittarit, mitkä näyttää, että paljonko kaasua noissa pulloissa on. Niin, eikö meillä oli automaattikaasuvaihtaja? Automaattinen kaasuvaihtaja löytyy joo, eli ei tarvitse siitäkään huolehtia. Että muista aina välillä vaan vilkaista, että siellä pulloissa on kaasu ja hanat on auki, ettei käy niin kuin jossain vaiheessa kävi. Siellä on sitten veden täytöt löytyy, sähkön sisääntulot löytyy sieltä. Mutta muutenhan siinä ei oikeastaan varmaan se ihmeellisempaa, että katolla meillä on just viime viikonloppuna asennettiin aurinkopaneeli sinne, eli sillä saadaan vähän omanvaraisempaa tuosta meidän kesän puskailuista ja muista. Ja antenni löytyy, on meillä sinne tuommoinen näyttö, mutta ei me varmaan varsinaista normaalia televisiota siinä juurikaan käytetä. Eli lähinnä varmaan tulee sitten noita YouTube-kanavia katsottua ja sitten Netflixiä ja sitten jos halutaan jotain niin sanottua normaalia televisiota katsoa, niin sitten käytetään noiden ruudun ja mitä näitä palveluita nyt sitten onkaan, niin niiden kautta. Mutta jees, siirrytään vähän tuonne sisäpuolelle. Täällä on vähän tämmöinen harmaa tämä keli ja ei nyt vettä tule tällä hetkellä, mutta ei mikään nyt maailman paras tämä keli on. Niin mennään tuosta sisäpuolelta vähän katsomaan, niin mitä sieltä löytyy. No niin, tulkaa katsoa miltä täältä sisällä näyttää. No niin, eli tässä on tämä meidän niin sanottu olohuone. Meillä on nämä kääntyvät penkit, niin kuin varmaan aika monessa muussakin matkailuautossa on. Pöytään tulee vähän lisää tilaa saadaan täältä. Siinä on toi sohvaryhmäkin, että siinä mahtuu istumaan. Tätä me nyt ei ole hirveästi käytetty tätä lisäpöytää tässä, kun me mahutaan kahdesta aika
aika hyvin ruokailee tässäkin. Tässähän sitten paikaton istumapaikat löytyy turvavyöt täältä sitten kyllä, että neljälle saa turvavyöt täällä. Ja kaappitilaa löytyy hyvin. Sitä on. Meillä on aika paljon tyhjääkin. Joo, ei ole vielä. Keksitty, mitä kaikkiin laitetaan, mutta ehkä se tulee tarpeeseen. Niin, mutta että täällä on ihan hyvin tätä kaappitilaa. Sitä löytyy vielä täältä toiselta puolelta myöskin. Sitten tääkin on aika kiva. Mä tykkään tästä pääliosasta. Se toimii matka tässä hyvin vähän varustustilana ja sitten sinne saa kivasti somistettuakin. Ja sitten toi kattoikkuna, toi on aika kiva, se tuo vähän lisää valoa tähän. Ja sitten tästä tultiin siis sisään. Mennään tänne, täällä on meidän jääkaappi. Tässä on ihan hyvin ollut meille kyllä tilaa kahdelle henkilölle. Ja täältä alhaalta löytyy sitten kans pieni, siellä on meidän koirien ruuat yleensä. Ja sitten ylhäältä löytyy myöskin tämmönen pieni kaappi. Sitten keittiö. Keittiöstä meiltä löytyy 3 polttimon kaasu. Se on ollut ihan hyvä. Tiskiallas löytyy. Ja tästähän sai myös sit leikkuulaudan, jos haluaa, mutta me ei ole tätä kyllä vielä käytetty. Mutta ihan kivasti tässä on, no on tässä vähempi sitä laskutilaa kuin mitä meillä sprinterissä oli, mutta tää on aika kovassa käytössä meillä kyllä tää taso, että tää on ollut hyvä lisä tässä. Keittiöstä löytyy myöskin kaappia. Oho, se on sieltä lähtenyt matka. Astiat mahtuu hyvin tänne ja täältä löytyy sitten kans laseille. Ihan kiva liukukaappi. Täältä löytyy sitten ihan hyvin laatikkotilaa ja näissä on nämä automaattilukitukset sitten, että painetaan tuolta, niin täältä saa sitten lukkoa. Ainoa mikä on ehkä tämä viimeinen, niin mä olisin ehkä toivonut, että tämäkin olisi ollut kaappi tai tämmöinen laatikko, että kun tämä on tuollainen kaappi, niin tuonne aika helposti menee tuonne pitkälle. Sitten, että sieltä joutuu vähän kaivaa, mutta on se nyt toiminut ihan hyvin. Sitten täältä löytyy vielä tämmöinen pikkukaappi ja täällä oli nyt ilmeisesti noi pääkytkimet noille kaasuille. Ja joo, kaasun sulut löytyy sieltä jääkaapille ja lämmitykselle ja sitten noille keittolevyille. Se on siinä. Sitten jatketaan matkaa. Täältä löytyy tämmöinen vaatekaappi, henkarikaappi. Sitten meidän sänky. Ihan hyvin ollaan tässä mahuttu nukkumaan. Mitä tää on? 140 senttiä ehkä. Leveydeltä. En muista mikä oli leveys, mutta taas luokkaa se varmaan leveydeltä. No, ja täältä löytyy sit kans ihan hyvin vaatekaappitilaa, mitä käytetään. Ja kattoluukku on sitten tässä. Sekä sitten oli vielä tuolla siinä keskellä. Ja sitten tonkin saa auki ton ison kattoluukun tuolta, mikä on tuossa tuolien luona. Mutta katsotaan sitten täältä tää meidän suihkuvessa. Tässä on tällainen haitariovi. Täällä on sitten, siellä on meidän suihku, joka on kyllä tilavampi kuin meidän sprinterissä. Itse asiassa koko tämä vessasysteemi on tilavampi kuin aikaisemmin. Ja toi vessan pönttöhän sitä saa tuossa kyllä
käännettyä sitten miten haluaa. Ja kattoluukku löytyy myös sitten tuolta vessastakin. Täältä löytyy ihan hyvin löytyy tuollainen pieni kaappi löytyy tuolta ja sitten täällä on peilikaapissa kans löytyy tilaa. Valothan täällä on ihan kivat, kun ne tulee vähän tuommoinen tunnelmavalaistuksen saa tänne, tulee tuommoiset LED-valot tuonne kattoihin. Ja toki täältä saa sitten vaihdettua noita erilaistakin valaistusta, mutta me ollaan tykätty aika paljon tästä tunnelmavalaistuksesta. Joo, se on kyllä ihan hyvä ollut tolleen illalla, niin se on ihan mukava valo. Sittenhän meillä on täällä sisään tulossa on kengille tää kenkäboksi. Aina mikä siinä on tuollainen pikku huono juttu, että siinä on pieni suunnitteluvirhe tapahtunut. Niin, no. Tässä on toi roskis edessä, niin sitä ei saa kokonaan auki. Tässä on ovi auki ennen kuin sen saa niin, no. Ihan kokonaisuudessaan. Kyllä tässä nyt silleen saa ne ihan hyvin. Eikä tämä mikään järjyttävä iso ole, että tuollainen muutamat sun ja mun kengät ehkä ja läpykkäät ehkä mahtuu sitten sinne. Mutta Näin on. Mutta on tämä silleen ihan kiva, kun ne saa sitten pois tuosta eestä. Näin on. Seuraavaksi vaikka voitaisiin vähän katsoa tästä tätä sisäpuolista tekniikkaa, mitä täältä löytyy. Ruvetaan käymään sitä tuossa kohtapuoliin läpi. Jees, eli tässä nyt on vähän tätä koelautaa. Eli autolla on noin 30 000 kilometriä ajettu. 6-vaihteinen vaihdelaatikko on autossa. Sieltä löytyy sitten vähän navigaattoria. Tuommoinen Pioneerin, eikö Blaupunktin, tuommoinen navigointilaite. Tosin me aika paljon käytetään noissa reissussa kahta navigaattoria. Kyllä tuohonkin saa auton mitat laitettua, mutta meillä on sitten vielä toinen navigointijärjestelmä kanssa, mihinkä saa kas nuo auton mitat aika kohtuu tarkkaan laitettua. Niin jos se pikkusen välttää sitä, ettei ihan vedetä sinne kaikista kapeimmille kujille ja matalimpien siltojen kohdille, että päästään vielä alitte. Tosin ei se auttanut tuossa Italiassa viime kesänä sekään, että tuli vedetty aika kapeille kujille ja kerran meinattiin vetää semmoiseen paikkaan, missä oli painorajoitus. Ei se ihan siinäkään nyt auttanut. Joo, sieltä löytyy sitten alhaalta. Sinne saadaan sitten vähän juomapulloa, kahvimukia, mitä sinä nyt haluukaan laittaa sitten tuonne alas. Ja sitten tuolta löytyy sitten tuommoinen jäädytetty hansikas loker tuosta apukuskin paikalta. Ja tosiaan tuosta saa sitten noin tabletin laitettua tuohon telineeseen. Esimerkiksi sitten jos halutaan aika tai muuta navigointilaitetta sitten siihen laittaa. Niin onhan meillä sitten täällä tietysti nämä mitäs tää ne on? Joo, verhot löytyy, millä löytyy saadaan sitten suljettua etuikkunat ja sivuikkunat ja tietysti jokaisessa sivuikkunassa on myös samanlaiset verhot. Ja myös kattoluukussa niistä löytyy sitten kas noin niinku verhot ja hyttysverkot on kanssa sitten niinku kattoikkunassa. Täällä on toi ja sitten täältä puolelta annaan hyttysverkko sitten. Jees. Eli tästä penkin alta löytyy sitten tuo meidän lämmitys. Eli tässä oli tuo Truman lämmitin, se on tuolla penkin alla ja siellä on sitten eli sähköpatruuna löytyy kans, eli voidaan myös sähköllä lämmittää sekä vettä että itse tätä tilaa. Plus sitten tuo lämpöisen veden tuommoinen talvikytkin löytyy tuosta alhaalta. Eli tässä onkin päätyviä. Ja sitten toiselta puolelta löytyy sitten täältä penkin alta, niin täällä sitten löytyy toi vesisäiliöt. Ja se oli 100 litran. 100 litran vesisäiliö. Joo, muistaakseni jo. Ja sitten auton alta tietysti löytyy tuo harmaa vesisäiliö.
harmaan vesin säiliö on myös lämmitettävä elikkä ja eristetty. Elikkä talvellakin voidaan tosiaan käyttää, että saadaan vedet sieltä vielä uloskin, ettei ne pääse jäätymään. No, täältä löytyy sitten tuo meidän ohjauspaneeli, millä saadaan sitten noin kaikki lämmitykset ja nähdään noin akkujen tilat. Paljonko akuissa saadaan sieltä radiot päälle. Nähdään sitten harmaa vesisäiliöt, onko ne täys. Elikkä tuolla on vesisäiliö ja sitten on harmaa vesisäiliö. Ja no sieltä tietysti näkyy lämpötilat ja sitten tietysti päivämäärät tämmöiset. Ja täältä sitten saadaan myös noita valoja sitten säädeltyä ja sitten noita päätytkin, millä saadaan sitten kaikki noin niin sammutettua tuo järjestelmä. Eli periaatteessa niin vakiomallissahan on tuolla apukuskin penkin alla on tuo noin niin akut tai akku, mutta ainakaan tässä meidän talvimatkailussa niin se ei oikein ollut riittävä, jonka takia meillä on nyt sitten vähän isommat akut tuolla toisessa paikassa. Eli tuo akku on tuolta poistettu ja sieltä on vedetty sitten kaapeli noihin akkuliittimiin, että saadaan sitten vähän lisää tänne virtaa ja saadaan noin sähköt toimimaan, vaikka oltaisiin vähän pidempäänkin puskassa. Että ne akut, mitä tässä nyt tuossa autossa on, niin ne silloin joskus aikana ostettiin tuohon sprinteriin, mutta siellä vaadittiin vähän enemmän virtaa, koska siellä toimii jääkaapit ja kaikki tämmöiset toimii tuolla akulla. Tässä nyt toimii kaasulla ja no toimii toki tietysti akulla ja sitten verkkovirralla tuo jääkaappi, mutta pääsääntöisesti varmaan tullaan kaasulla käyttämään niitä jääkaappia. Niin ehkä ei ihan niin isoja tarvitta, mutta akut, ne kesti vähän pitkään tulla, niin ne ei kerännyt siihen sprinteriin, kerättiin auto vaihtamaan siinä vaiheessa. Niin, nyt on vähän iso taku täällä sitten. Tosin meillä on aika iso toi aurinkopaneeli myös tuossa katolla, eli ei pitäisi tuo virta loppuun kyllä, vaikka olisi vähän pidempääkin tuo puskassa. Mutta tosiaan tuolta löytyy sitten meiltä telkkaari varten tuo teline. Siellä on sitten myös virtapistokkeet ja näihin virtapistokkeihin on meillä tosiaan tulee sitten tuolta inventerin kautta, niin saadaan kaikki nämä virtapistokkeet toimimaan. Niin. Vaikka sitten ei oltaisikaan verkkovirrassa suoraan kiinni. Ja no hälytysjärjestelmähän meiltä täältä löytyy tietysti autosta, mikä on nyt tähän ollaan laitettu. Eli siellä on jokaisessa ovessa ja ikkunassa on anturit. Ja eli tuosta nyt näkyy vähän, että siellä on jokaisessa tosiaan ikkunassa ja ovissa. Ja sitten on vielä katossa on katossa on sitten vielä liiketunnistin. Sieltä löytyy ja sitten tietysti löytyy näitä niin kuin, mitä on tietysti aina suositeltava olla autossa, eli palovarottimet ja kaasuvarottimet löytyy ja sitten on vielä häkävarottinkin meillä tuossa autossa. Ja sittenhän tuolla on toi no sitten on vielä kamera löytyy, eli jos esimerkiksi koireetetään autoa, me pystytään sitä seuraamaan, että kaikki on ok. Ja sitten samoin meillä on sitten vielä lämpötila-anturi tuolla autossa, mikä mittaa tai mistä näkee koko ajan auton sisälämpötilan. Ja sekin lähinnä sen takia, että jos nyt esimerkiksi kesällä koira jää auto, niin tiedetään, ettei auton lämpötila paisa tulee liian kuumaksi. Ja se antaa myös hälytyksen meille sitten, että jos se menee tietyn rajan ylittä sitten tuo lämpötila, niin se antaa hälytyksen, että nyt pitäisi palailla pikkuhiljaa tuonne autolle, ettei koira ole liian kuumaa tai. Jees, eli täältä löytyy sitten meidän kaasuvarotin, on tuossa alhaalla. Eli siellä tosiaan, että jos sattuu, että tulisi jotain kaasuvuotoa, niin se antaa sieltä hälytyksen. Ja tuolta löytyy sitten häkävarotin meiltä sitten, mikä kanssa antaa, että jos sattuu, että tulee jotain häkää tänne auton sisään, niin antaa sitten varoitusta. Ja siinä muuten näkyy sitten tuo Truman säätöyksikkö, se voidaan säätää myös tuosta omasta paneelista, mutta tuolla saadaan vähän enemmän sitten noita säätöjä tehtyä tuohon lämmitykseen. Sen voi sanoa, että on vähän huonossa paikassa. No se on pikkusen huonossa paikassa, joo, että siinä toinen kun nukkuu, niin siinä saattaa vahingossa potkastaa vaikka lämmityksen pois päältä tai ylipäätänsä koko boksiin, että en oikein tiedä mikä idea sitten on jollain ollut, että se on tuohon niin, kohtaan laitettu. En tiedä. Se on ehkä yksi semmoinen huono puoli, mitä ollaan tässä niin kuin autossa todettu, mutta ne on aika pieniä nämä. Niin. Ja se oikeastaan kuin se ja sitten toi joo, sitten alakaappi. Alakaappi, että se voisi olla laatikko. Että ne nyt on ainoat, mitä me ollaan tässä ehkä puolen vuoden
aikana todettu, että mitkä. Näin on. Jees, eli täällä on sitten tosiaan sängyn alta löytyy sitten säilytystilaa. Sieltä pääsee myös tuonne takatalliin sitten. Jos esimerkiksi on huono keli tuossa ulkona, niin sieltä nyt periaatteessa voi sitten tavarat vaikka tästä sisäpuoleltakin ottaa. Ja tuolla on sitten meillä nyt tämä meidän sähköjärjestelmä, eli siellä on sitten tosiaan aurinkopaneelin latausyksiköt ja löytyy inventerit ja sitten on tuo meidän akkusysteemi. Eli litiumakkuja meiltä löytyy tästä, eli sillä saadaan vähän sitten niin sanotusti omavaraisuutta vähän enemmän. Ja sitten tietysti sieltä löytyy myös sitten noissa litiumakuissa on tuommoinen PMS, tuommoinen yksikkö, eli se ei lähde lataamaan, jos lämpötila menee liian alhaiseksi. Ja sitten taas toisinpäin, että jos lämpötila on liian korkea, niin sitten se lopettaa noita akkujen käytön, eli pääsee jäähtymään. Mutta siinä on varmaan niin lyhykäisyydessään tuo meidän järjestelmä, ja sieltä tosiaan menee sitten tuonne toiselle puolelle menee tuo sähkö tuonne kaappiin. Eli toi meidän sitten varsinainen niin maasähköyksikkö löytyy tuolta, ja täältä löytyy myös sitten tuommoinen niin sanottu prioriteettikytkin, eli se säätää sitten, kun tuota laitetaan esimerkiksi inventteri päälle, jos siellä on maasähkössä, niin se säätää automaattisesti noin kaikki pistokkeet toimimaan tuolla inventterin kautta, tai sitten jos siihen törkätään sitten toi maasähköpistoke kiinni, niin se muuttaa sen automaattisesti silleen, että se virta kulkee sitten tuon maasähkön kautta. Jees, eli tässä nyt oli vähän tätä tekniikkapuolta, mitä tässä autossa on. Saattaa olla jotain jäi tästä nyt kertomattakin, mutta kyselläkin saa. Sitten tietysti meillä on termomatot on tässä lattiassa, mitkä on tällä talvella osoittautunut kyllä hyväksi. Nämä pitää kyllä tämän niin lattian lämpöisenä. Ja koirinkin on mukava tuossa sitten makoilla tuossa lattialla. Ja sitten pöydän alta löytyy sitten tuommoinen lämmin paikka noille koirille. Siellä ne tykkää makoilla kanssa. Niin tuolta tulee just noin lämmityksen. Joo, siellä on noin lämmityksen suuttimet on siellä, niin sieltä puolta on mukavasti lämmintä ilmaa tuonne pöydän alla. Et se mikä tässä nyt oikeastaan on huomattu, on tuo Truman lämmitin ollut kaasulla, toimii oikein hyvin, ei ole mitään ongelmaa. Nyt pysyy kyllä tosi lämpöisenä, vaikka nyt olisi pakkastakin taisi olla parhaimmillaan 15 astetta, kun tässä nyt oltiin. Ja ei ollut mitään ongelmaa kyllä. Mutta sähköllä ei ehkä ihan niin hyvin toimi kyllä. Että nyt tässä eilen, kun oltiin, tässä vähän tehtiin hommia täällä sisällä, niin hyvin pysyi kyllä lämpötila tässä autossa, mutta kovilla pakkasilla tuntuu, että kestää kyllä tosi pitkään ennen kuin lämpenee. Että melkein täytyy sitten käyttää niin kuin sähköä ja kaasua niin yhtä aikaa päällä, niin silloin saadaan kyllä hyvin lämpöiseksi. No niin, tässä olisi nyt tämä esittely meidän autosta. Me ollaan oltu kyllä tosi tyytyväisiä tähän vaihtoon. Että... Joo, kyllä ollaan oltu. Ja tuossa saatiin niin kuin lattiatilaa. Se, mikä meillä oli, oikeastaan oli se ongelma tuossa sprinterissä, että se lattiatila jäi kohtuun pieneksi, kun meillä on kaksi tuommoista kultaista noutaa ja vähän niin sanotusti isompaa koiraa, niin ne vie aika paljon tuosta lattialta tilaa. Niin tässä jää vähän silleen, että pystyy vähän niin kuin lattialla kävelemäänkin ja jää tilaa ihan kohtuullisen hyvin. Yes, jos meiltä jäi jotain sanomatta tai tuli mieleen jotain kysymyksiä, niin laita ihmeessä kommenttia, niin me vastaillaan. Moikka! Yes, moi!